Arvataanko minä Kainuun murteen sanat? Mulla tuli vähän mieleen ehtoollisleipä. Mä luulen, että ettone on niinku Pohjois-Karjalassa ainakin ettonneet on niinku nokoset. Mä luulen, että se on nokoset. Haitolla. Siinä on hai. Ei tuu niinku mitään mieleen. Onko se tarkoittaa, että on niinku ihan kujalla? Tai ei tiedä mistä puhutaan. No vaan. Mä tiedän tää sana, mutta mitenhän tää selittää? Onko se vaan niinku, että kyllä vain? Vähän niinku. Juu. No vaan. Onks tää nyt se, että olla ihan pihalla? Olla ihan niinku ulkona asiasta, ihan piipillään. On vai ymmällään? Joku ehkä. Seuraava. Mä tiedän. Onks tää muka teidän murje? Tai murre? Völjy. Se siis on jonkun niinku... Lähekkö völjyä? Niin, peesissä. Mukana. Eetu Völjyssä. Se on YouTube-kanava. Shoutout. Koppeuta. No sitä vähän niinku, että menee omaan kuoreensa tai sit sillä että sulkeutuu vaan omaa himaan tai jotakin vastaavaa. Ahdistua. Kommentoi, mitkä sä näistä tiesit ja mitä murretta me arvaillaan seuraavaksi.